Noin morjens. Hei, ota, siis tuolla MC Bravelis, noissa SG, siis Survival Games with Guns, eli tässä on aseet mukana. Joo. Hei, ota, saat siellä. Mulla jäi, mä aloitin sille, että teiltä katsojilta enää nyt vähän pikkasen. No niin, ota, EB, saat siinä mun vieressä, tuu tänne. Meidän pitää lähteä tänne. Joo, no niin lähdä. Tänne pitää lähteä. Tänne lähti 2 tyyppiä, toivottavasti ne ei mene sinne. Toinen ainakin lähtee ton jonnekin päin. Ota. Seuraakse mua? Ai niin, muuten kun zoomaa, niin silloin se vauhti hidastuu. Niin, mut seuraakse mua? Hyvä. Seuraa. Tossa on chesti. Täältä löysi noita rocket launchereita. Okei. Hei, nyt alkaa tää PvP. Ota, mennään. Luutetaan toi chesti ja mennään. Sama luuttaa seuraa. No niin, nyt se on ihan täällä. Se näkyy itse asiassa jo tuolla. Ai se paikka. Joo, se on toi, nääksä toi tossa? Ai jaha, onpas humo. Ei paha. Mulla on rautamiakkakin. No niin, se on tää chesti tässä. Ui, täällähän on vaikka mitä, mä otan tää. Sait sä singon jo? Hei tänne, ota, tuliks tänne joku? Mä kuulin moloskauksia jostain. Hei, ota. Onko sulla SMG näitä juttuja? Mitä panoksia? Hei, laitetaan Ender-testi tohon. Ui, sori! Ota tohon spamnaa kohta chesti, kun mä laitoin siihen. Hei. Oho, mitä? Okei, sä saat nää. Hei, mitä ammoja sä tarvit? LMG. Mä tarviin just niitä. Eiku en tarvikaan. Mulla on niitä... Eiku, haluut sä nää LMG? Eiku hetkonen, mä katsoin pystyn mä ampuu tää. Ja mä pystyn ampuu vissiin. Oota. Onko sul sinkoa? Ei vaan mulla on just sinko. Niin on. Ja mulla on muuten panoksia, mulla on paljon panoksia. Kato tätä sinkoa. Näiksä? Melkein. Mä en viitti tuhlaa, mulla on enää 3 panosta. Lähetään. Joo. Kato mikä mulla. Oota. Hei, toi on hyvä muuten. Kerrankin katsojilla jotain hauskaa katsottavaa. Onks tässä snipereita? Mun mielestä joo. Mutta nyt meillä on kompassi, painat shiftiä. Eiks tässä muuten... Vaikka tässä painaa shiftiin, niin tässä ei silleen... Nää silleen... Hei, tuolla tyyppi, mä näen sen. Kumpi tappaa hänet? Molemmat. No se oli helppo. No, aika. Paitsi että mä en ampunut. Hei, tuolta ampuu joku. Tuolla joku. Seikkailu. Se on tuolla jossain. Lähde pois. Kohta räjähtää vissiin. No mikä? Toi on tämmönen savujuttu. Joka hidastaa. Kai. Silloin on muuten ihan hullua. Niin se muuten meni. Aha, sä tapoit jonkun. Ja se yksi tyyppi tuli yllättäen. Jes, mä sain kultaisen omia. Ok, hyvä. Kumpi on parempi tää? Oho, täällähän on... Mulla on M240.
Mikä sen se, kun siinä on silleen, onko se kakkosase vai mikä? En mä tiedä, mistä sen näkee. Kun siinä on silleen suluissa semmonen, tiedätkö semmonen jännä juttu? 0 ja 1 ja 0. Varo. Joku tulee. Ei tule. Oho. Hei, Näkee. tuleehan! Tuolta takaa tulee. Yes! Mulla on oikeesti silleen ihan. Mun pitää vetää äkkiä potion. Healing. Haluatko multakin healing potia? Joo. Ei vaan. Joo. Mulla on puoli HP:t. Mikä tää on? Bolts. Mulla on sulle tollanen chestplate. Ja rautamiakka. Onko se hyvä? Mä tiedän, joo. Kultamia. Ja miten noi räjähtää? Tää on kultamia. Ota, älä mene sinne päin. Oi. Mä vaan tesasin, miten se toimii. Tossa on sulle kypärä. Ui, sori. Tos. Tää oli aika hyvä. Mutta oho, mullahan on housut. Onko sulla tällaisia? Hei, muuten. Onko sulla tällaisia AA12 ammoja? AA12. Oota. Ei vaan, oota. Kun ois shotgun, niin. Ei mulla taida olla. Ok, mut näytä minkälaisia. Ei vaan, oota. Oota, mä Mistä näytän. se nyt? Droppaa jotain ammuksia, mitä sä et tarvitse. Okei. Hei, shiftiin. Mä katson toimiks se mulla. Hei, nyt mä sain noita. Kiitti muuten niistä. Ja mut mä en nyt shiftiin. Hei, nyt Joo. alkaa DM. Ei kai. Alkaa. No, koitetaan voittaa tää. Pistoolilla mennään. Mutta älä ammu. Ei! Kuoliko sä? Ei, mut mä voin ampua. Montako täällä oikein? Onko sä kuollut? Mä sain potion. No vitsi, mä kuolin. Mä voin vaan ampua enää mitä. Hei, onko se? Oota. Joo, sä oot siinä. Tällä mennään. Vai rautamiekalla? Kultamiekka. Perä. Nyt on otettu tää. Nyt ei jos hävinnyt. Täällä on enää mun lisäksi 3. Mitä? Nyt kun pääsis alas. Jollain on sinko. Hei, se on siinä. Varo, sillä on diamond legginsit. No joo, ärsyttäviä. Sinne meni EB. Ei. Hei, ne ota nyt, katsotaan tää.
Yksi tippu laavaa. Fail. No niin, toi voitti. No niin, eli toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painakaa like. Jos ette tykänneet, painakaa like. Ja tilatkaa. Eli kohta tulee 50 tilaan spesiaali minulta. Joo. Ja minä sitten otan vielä perään yhden videon ja nipaa. Joo, eli Mitkä serverit sulla näkyy? Mikä toi? Mitkä serverit? ota. Hei, ota toi server 6. Ja siellä on aika paljon. Siellä on aika paljon. Siellä on aika paljon. Ui, Otetaan turbulenssa myös. Joo, nyt veti lag. Turbulensalla taas heti paljon ääniä. Sillä on 5. Mulla on 0. Paitsi yhdellä on 1. Ja nyt tää parkour. Mennäänkö taas superchestille? Joo, Eikö se ollut aika hyvää kamaa? oli siellä joo. Ainakin puoli chesti oli täynnä kamaa. No niin, aloitetaan Mulla on koko video ollut tässä. Onko? On. No niin, morjesta. Nyt mä pelaan. Tai siis nyt me pelataan EBn kanssa. Siis sitä Survival Gamesia ja tuolla MC Bravelis. Eli nyt tässä on ne aseet mukana taas. Tää on se. Ja nyt missä sä oot? Sä oot mun vieressä taas. Hei, me ollaan just täällä sopivalla paikalla, joten mennään tänne. Ei, sinne päin, tänne päin. Siis missä sä oot? Siinä sun vieressä. Tossa. No niin, tuu tänne. Tänne. Minne? Missä sä oot? Ei sinne. Eva, ei sinne päin. Mutta kun missä sä oot? Tässä. Mä en näe sun. Täh? Mä en näe sun. Etkö? En. Siis mä oon sun takana. Missä? Tässä. Ei näe. Siis tässä. Missä? Mä oon niinku tässä sun vieressä. Mä en näe sun. No näetkö nyt? En. Ai. Kuka ampui mua? Ammu toi. Ui! Näetkö sä nyt mut? Ai. Tuuksä? Missä? Mä oon siinä. No aivan sama, näetkö sä tän portin? Ei vitsi. Ei näin! Nyt mä kuolin. Kuolitko? Kuolin äkkiä pois täältä. Näetkö sä mut? En. Oot sä täällä alhaalla vai? On. Mä oon tuun takana, mut älä lyö, mulla on puoli HP:t. Mä en edes näe sua. Mä kuulen äänit ja tälleen. Kuuletko? Joo, mut mä en näe sua. Paljon sulla elttiin? Aika vähän. Heittikö se sun myrky? Ai joo. Toi. Kato, ettei sulla ole mikään näkymättömyysjuttu. Ei oo. Sä näet mut. Tää? Sä näet mut. Vai? Ui. No mennään nyt ylös. Mut mä en voi ampua mitään. Hei, ammutte sun taakses. Ei, en mä voi enää ampua. Ei näitä ammuja. Mennään nyt ylös. Ai tonne ylös. Niin tästä. Ui. Ei. Tästä pääse. Ei pääse. Mä menen kattoo, jos tänne on siellä. Au! Ei. Ai. No, sinne mentiin me. No, totta. No se oli tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti piditte ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Se olisi moro.